Roadsterin kasaus alkaa olla siinä vaiheessa, että ruvetaan laittaa tämmöisiä pikkunippeleitä kiinni. Eli 2 lambdaa. Sytystulpat, nämä on nämä NGK-vakiotulpat, mitkä näihin kuuluu, näihin roadstereihin. Nippu sytytysjohtoi. Ja sitten mä ostin sytytyspuoliksi nämä punaiset, näitä on kauheasti kehuttu ympäri nettiä, että olisi paremmat kuin vakiot. Ja noi on halvemmat kuin vakiot, niin ajattelin kokeilla. On ainakin sporttisen väriset. Sitten liuta Boschin pikkulaatikoita. YKK-anturi, mappianturi. Öljyn painekytkin ja Febin lämpötila-anturi, koska tätä ei vissi Boschina enää valmisteta, niin ostin sitten tämmöiseen. Ja nakutusanturin mä jo käytän, koska tätä ei löytynyt uutena mistään niin kuin järkevän hintaisena ja ei-kiinalaisena. Niin mä käytän tämän alkuperäisen, tää on toimiva ja tää on kohtuu helppo vaihtaa, jos tarvet vaatii sitten joskus myöhemmin. Tuohon pitäisi päästä alakautta käsiksi aika helposti, jos tarve vaatii. YKK-anturi on tässä varmaan vaikein anturi vaihtaa, että kannattaa investoida kunnolliseen, ettei tarvi ikinä koskea siihen sitten. Ruuvin mitat unohdin ottaa, mutta tää on näyttää joltain M6, varmaan 20 mm pitkä. Sitten kun tämä kone on kokonaan kasattu, niin tässä anturi edessä kulkee vielä monet putket ja letkut ja johdot. Tätä joutuu tosi paljon purkamaan, että pääsee tuohon anturin käsiksi, sit jos sitä joskus joutuu vaihtamaan. LKR8A on näissä koneissa vakiotulppa. Ja niitä on tosiaan 6 kappaletta tässä. Aloitetaan näistä alimmaisista. Näitä alimmaisia tulppia ei ole monissa smarteissa vaihdettu varmaan ikinä, kun näiden vaihtaminen vaatii takapuskurin irrottamisen tai moottorin laskemisen. Ja täältä toiseen puolen lohkoon on nämä ylemmät 3 tulppaa. Tuossa ylävasemmalla termostaatin päällä on tämmöinen pikkuinen liitin, niin se on jäähdytysnesteen lämpötila-anturi. Sitä mä en tällä videolla kuvannut erikseen. Siellä on naapuritallissakin ilmeisesti entisöintiprojektit menossa.
Tämän ruuvin mä jätän tässä vaiheessa kiristämät, kun muistaakseni johtosarjan yksi maadotusjohto tulee tämän ruuvin alle. Sytyysjohtojen kanssa tarvii olla tämmöinen erikoistyökalu. Ylempiin tulppiin tulee tämmöiset pidemmät johdot. Nämä ylemmät johdot kierretään täältä imusarjan alta tänne sytyspuolille. Nyt olisi roasterin sytyysjärjestelmä kasattu. Tähän tulisi semmoinen harvakierteinen ruuvi, mutta mä oon hukannut se. Täytyy ostaa uusi. Roasterissa on 2 identtistä lambdaa. Mä laitan tämän ykköslambdan tähän turboon ja kakkoslambda tulee sitten pakoputkeen sitten siinä vaiheessa, kun laitetaan putki paikoilleen. Molemmissa on sama kiristysmomentti. Tuossa mun tulppa-avaimessa on 3/8 pää ja mulla oli sopiva adapteri hukassa, niin ajattelin kokeilla 3/8 4/4 tuumaa ja 4/4 tuumaa puolen tuuma adapteri kombolla, mutta ei se oikein toiminut. Kävin sitten kaupassa hakemassa 3/8 ja puolen tuuma adapterin, niin saan kiristettyä tuon loppuun asti. Ja näin, nyt on sähkönippelit asennettu.